Olet kuullut sen varmasti. Ketolla menetät kaikki lihakset ja jaksaminen romahtaa salilla. Ja ensimmäisellä viikolla näyttää juuri siltä, nostat vähemmän kuin ennen, hiit tuntuu mahdottomalta ja mietit, teinkö virheen. Jos olet joskus lopettanut keton juuri siksi, että treeni tuntui heikolta, tämä video on sinua varten. Seuraavan 10 minuutin aikana kerron tarkalleen, miten keto vaikuttaa jokaiseen treenityyppiin, kestävyyteen, voimaan ja hiitiin ja milloin energiasi palaa. Näytän myös sen yhden edullisen lisän, joka muuttaa kaiken voima- ja hiititreenissä, ja totuuden siitä, voiko ketolla kasvattaa lihasta, ja pysy loppuun asti. Paljastan tempun, jolla syöt hiilihydraatteja ennen kovaa treeniä putoamatta ketoosista. Ja heti alkuun tärkeä juttu, tämä miten treenaat ja syöt oikein ketolla läpi sopeutumisen, on juuri sitä, minkä rakensin koko ohjelmaani. Jos haluat 4 viikkoa valmiita aterioita, makrot ja ostoslistat laskettuna, niin ettet arvaile kertaakaan, löydät 4 viikon ketogeenisen suunnitelman linkistä kuvauksessa ja osoitteesta ketoohjelma.com. Mutta puhutaan ensin treenistä. Kuka minä olen sanomaan tästä mitään? Olen Emma ja olen elänyt ketogeenistä ruokavaliota yli 5 vuotta ja auttanut satoja suomalaisia tekemään sen oikein. Treenaan itse säännöllisesti ja kävin läpi tarkalleen saman heikon vaiheen, josta kohta puhun. Muutin vain tapaani treenata ja ravita keho, enkä ole koskaan ollut vahvempi. Juuri sen opetan sinulle nyt. Koska tässä on todellinen ongelma, eikä se ole ketolihaksia vastaan. Ongelma on se, että useimmat lopettavat juuri sopeutumisvaiheessa. Ensimmäiset pari viikkoa suorituskyky voi laskea 24–40%, koska keho vaihtaa polttoainetta. Silloin ajattelet, tämä ei toimi minulle ja lopetat juuri viikkoa ennen kuin se alkaisi toimia. Et epäonnistu treenissä. Sinulle vain ei kerrottu, että se on väliaikaista. Mitä kehossa oikeasti tapahtuu? Koko ikäsi lihaksesi ovat käyttäneet sokeria eli glukoosia nopeana polttoaineena. Ketolla glukoosivarastot tyhjenevät ja keho opettelee polttamaan rasvaa ja ketoneja tilalle. Se vaihto ei tapahdu yhdessä yössä, siksi alku tuntuu heikolta ja puuduttavalta. Mutta kun keho on ketoadaptoitunut, sinulla on lähes rajaton rasvavarasto polttoaineena, ja juuri se on kestävyysurheilijan unelma. Katsotaan aikajana, jotta tiedät mitä odottaa. Viikot 1 ja 2, energia matala, suorituskyky 20–40% alempana, treenaa kevyesti, kävele ja venyttele, ja pidä elektrolyytit kunnossa. Viikot 3 ja 4, energia nousee vähitellen, lisää tehoa varovasti, ota MCT-öljyä ja aloita kreatiini. Viikot 5–8, olet lähes normaalitasolla, palaat täyteen ohjelmaan. Ja 8 viikon jälkeen energia on korkea ja tasainen, moni jopa ylittää entiset tuloksensa. Mihin lajiin keto sopii? Kestävyyteen se sopii erinomaisesti. Juoksu, pyöräily, uinti ja vaellus toimivat loistavasti, koska keho polttaa rasvaa luonnostaan. Voimaharjoittelu toimii hyvin, kunhan teet pienet muutokset ja huolehdit lisäravinteista. Vaikeinta on räjähtävä, kova HIIT ja CrossFit, ne nojaavat nopeaan sokeriin. Mutta hyvä uutinen, 1 lisä auttaa juuri näissä ja siitä puhutaan seuraavaksi. Se lisä on kreatiininen halpa, tutkituin ja tehokkain mitä urheilija voi ottaa ja ketolla se on täydellinen. Miksi? Koska kreatiini toimii eri energiajärjestelmässä. Se täyttää lihasten fosfokreatiinivarastot, jotka vapauttavat energiaa välittömästi ilman sokeria. Juuri sitä tarvitset kovassa nostossa ja hiitiissä. Annostus on yksinkertainen. 5 grammaa päivässä, joka päivä, myös lepopäivinä. Tämä yksi asia muuttaa voimatreenisi ketolla. Näin ravitset kehon treenin ympärillä. Ennen treeniä, noin puoli tuntia aiemmin. MCT-öljyä kahviin, muutama muna tai avokado. Ei isoa ateriaa, ei sokeria. Treenin aikana vettä ja sokeriton elektrolyyttijuoma, ei urheilujuomia. Heti treenin jälkeen proteiinia ja rasvaa, kuten kanaa, lohta tai munia. Ja illalla magnesium ennen nukkumaan menoa palautumiseen. Muista myös vesi. Keto poistaa nestettä, joten juo 3–4 litraa aktiivisina päivinä ja pidä suola ja magnesium kunnossa. Ne estävät krampit ja väsymyksen. Mutta voiko ketolla oikeasti kasvattaa lihasta? Kyllä voi. Avain on riittävä proteiini, noin 1–6 grammaa painokiloa kohti päivässä. Alussa sopeutumisen aikana voit menettää vähän, mutta se ei ole pysyvää. Ja kreatiini auttaa säilyttämään voiman. Ja sopeutumisen jälkeen moni urheilija on vahvempi kuin koskaan, varsinkin kestävyydessä.
Keto ei ole este lihaksille, se on vain eri polttoaine samalle työlle. Ja nyt se temppu, jonka lupasin. Jos teet todella kovaa, räjähtävää treeniä ja kaipaat pientä lisäpotkua, on olemassa kohdennettu keto eli TKD. Se tarkoittaa, syöt 15-30 grammaa nopeaa hiilihydraattia noin puoli tuntia ennen treeniä. Ja koska keho käyttää sen välittömästi energiaksi kovassa rasituksessa, se ei useimmiten kaada sinua ketoosista. Tämä on edistyneille, ei pakollinen, mutta se on työkalu, jonka harva tuntee. Vältä nämä 5 yleistä virhettä. 1. Aloitat raskaan treenin heti keskellä sopeutumista. 2. Unohdat elektrolyytit ja magnesiumin, se aiheuttaa krampit, heikkouden ja päänsäryn. 3. Syöt liian vähän ja jätät kreatiinin väliin. 4. Vertaat suoritustasi liian aikaisin, ennen kuin adaptaatio on valmis. Ja 5. Juot liian vähän vettä. Korjaa nämä ja alku menee paljon helpommin. Ja tässä haluan olla rehellinen. 1 treenin selvität nyt näillä ohjeilla. Mutta oikea kysymys ei ole, miten jaksat 1 salikäynnin. Se on, miten syöt ja treenaat oikein viikosta toiseen läpi koko sopeutumisen niin, että pääset siihen vaiheeseen, jossa energia on korkea ja tulokset näkyvät. Juuri sitä varten yksittäiset vinkit eivät riitä. Tarvitset suunnitelman. Kerron, miksi tämä on minulle henkilökohtaista. Kun aloitin keton, treenini romahti, nostin vähemmän, väsyin kesken ja olin varma, että menetän lihakset. Melkein lopetin. Mutta pidin kiinni ja jossain 5. ja 6. viikon välillä jokin napsahti, energia palasi ja pian olin vahvempi kuin ennen ketoa. Ainoa mitä minulta puuttui alussa oli suunnitelma, joka olisi kertonut, pidä kiinni, tämä on väliaikaista. Sen takia tein 4 viikon ketogeenisen suunnitelman. Sen, jonka olisin itse halunnut silloin. Saat 4 viikkoa valmiita ateriasuunnitelmia. Könköt 4 sivua testattuja ketoreseptejä, viikoittaiset ostoslistat, seurantapäiväkirjan ja Excel-työkalun sekä oppaan elektrolyytteihin ja lisäravinteisiin juuri siihen, mitä aktiivinen keho tarvitsee. Kaikki makrot on laskettu valmiiksi, myös riittävä proteiini. Sinun ei tarvitse arvailla, vain treenata, syödä ja edistyä. Ja jos et ole tyytyväinen, saat rahasi takaisin 30 päivän aikana, ilman kysymyksiä. Koska totuus on tämä, sinä et epäonnistunut. Sinulta puuttui suunnitelma. Löydät koko ohjelman linkistä kuvauksessa ja osoitteesta ketoohjelma.com. Lataa, tulosta ja aloita jo tänään ja anna keholle ne viikot, jotka se tarvitsee. Ja kerro minulle kommenteissa, mikä on sinun lajisi, juoksu, sali, crossfit vai jokin muu. Jos tämä video auttoi, tilaa kanava, teen säännöllisesti uusia ketovideoita juuri sinulle. Nähdään seuraavassa videossa. Ja muista, keto ei vie voimiasi, se opettaa kehosi uuden tavan tuottaa niitä.